Kaksi filmitähtiä. I'm with the most amazing man in Karigasniemi. Hänestä sinä olet kaikista niin kuin, ihmeellisin, hämmästyttävin ihminen täällä Karigasniemellä. Niinkö? Joo. Kohteliaisuus. No tässä nyt on isä ja äiti tuolla seinälläkin. Joo. Kuva. Ja tässä minä olen tuossa äsken kuvasi 6-vuotiaana. Se on Karasjoella. Tämä on minun isosisko, se on minun 12 vuotta vanhempi. On Karasjoella kuvattu se. Siihen aikaan tässä siellä näet heinäkenkiä silloin vuonna 1939 isä tuossa, se oli kartoittajilla oppaana ja se on se kuvannut näitä. Siinä se jotakin katsoo. Se on silloin 39. Se oli aina. Tää on niin kuin evakkoaikana silloin. No se on sitä surullista aikaa. Joo, 45. Onko toi mistä toi on Rovaniemeltä. Rovaniemeltä? Joo. Ei näky täälläkään parempi. Tässä lukee Ivalos. Ivalos. Joo. Tässä on niitä samoja. 44 Ivalossa. Joo, ja se oli turvekammi, oli mistä eilen puhuttiin. Niin Joo. sitten se, missä asuttiin. Joo. Tää on sitten se kesämerkintäajassa tämä. Joo. Siinä on joku poro siinä kuvassa. Siinä on 63 tuolla Helsingissä. Jaa, se on tutun niminen tuo Hans. Joo, ja tiedätkö mitä minä sanoin? Minä en tahtonut. Jaa. Minä sanoin aion. Aiot rakastaa. Niin, Se olit rehellinen. olin ja Hyvin koo taikon. no se pappi hyväksyi sen, kun minä olin sanonut jo ennakkoon. Minä, että eihän minä taho, sehän on tämmöistä vähän kerjäämistä. Eikö se ole? Siinä on meidän tyttö siinä. Silloin oli tämmöinen poro kotona. Kesämerkintäaitalla siltä emältä meni kaula poikki. Ja tyttö oli kanssa siellä ja se katsoi minun silmään, kun minä panin pikkukarsinaan tätä. Mitä aiot tehdä sillä? Katso minua tarkkaan silmään. Et varmana tapa sitä, minä vien sen kotiin. Ja se toi kotiin ja se oli isona aikuisena, niin ajoporona. Tämä on kuule tämä kuva otettu 39 siellä Vesisaaressa. Siellä oli poropäivät. Tämä on tämä Margit Kitti. Se on minun isän vaimon sisko. Margit Kitti, se nuorena naisena lähti Norjan sinne Kromsaan yläpuolelle. Se meni jonkun poromiehen kanssa naimisiin ja
Ja silloin se oli etustamassa poroihmisiä Vesisaaressa tämä oli, ja tämä Laalo on siellä kuvannut 38. 41, kun tuli tietä. Joo, silloin pääsi ensimmäisen kerran autolla ja sitten kun me tiedettiin sitä, että se tulee, niin aamulla piti aikaisin jo lähteä sinne, ei joutanut edes teetä juua kotona ja iltapäivällä vasta tuli. Koska ne alkoi rakentaa sitä tietä? Silloin ne oli rakentamassa. 41? Joo, silloin tuli. Taisi olla hiekkatie vai oliko asfaltti? Hiekkatie, ei, sehän oli vielä 50-luvulla hiekkatie. Niin, ja tätä ei ollut tätä kylää vielä, missä me nyt ollaan, vaan se oli se Karikasjarka. No se oli alussa, mutta silloin oli jo rakennettu. Tämä talo oli rakennettu, se oli tielaitos rakentanut tähän. Ja sitten oli niitä parakkeja tuossa, missä tulli on siinä. No milloin toi silta tuli? Se vanha siltahan meni vissiin tuolta Inarinjoelta ja sitten saksalaiset räjäytti. Ei siellä ollutkaan siltaa. Siinä oli ensimmäinen silta, se oli tästä semmoinen pukkisilta, mikä otettiin aina keväällä pois, ettei tulva vie, ja syksyllä laitettiin siihen. Vuonna 1957 rakennettiin tuo silta tuohon se. Minkä takia ne sitten tähän kohtaan halusi sen tien? Oliko siinä joku? No kato, kun se Norjasta sopi kanssa tähän se yhteen, ne päätti. Karasjoen tälle puolelle. Ja tuossaan oli matala kohta. Niin sen takia sitten. Ja kyllähän se postimies kulki. Sehän meni sieltä vanhasta Karikasniemestä. Se meni Ailikkaan eteläpuolta. Meni sinne Luomusjärven pohjoispäähän. Sieltä tuli Rovisuannostakin ja Piesjoelta mikä vei sinne Kaamasmukkoon. Ja sieltä kautta sitten meni, se oli kuivia kankaita siellä. Se piti postia vähän aikaa odottaa. Joo. Ei tullut viikossa. Ei. Joo. Mites kauppa sitten? Pitikö se missä kohtaa käydä kaupassa? Oliko täällä kauppa? Täällä oli silloin 40-luvulla, se oli Rovasuannossa asui yksi isäntä, joka osti poroja ja möi poronlihaa ja vei tuonne alttaan ja toi elintarvikkeita. Ja meidän tuommoisessa hirsiaitassa silloin oli varasto kanssa, missä se möi, ja kun oli kortti, sehän oli korttiaikaa jo silloin. Lie. Mulla taas lään teattu. 20 grammaa. Lippuli samma pris. Joo. Tuolta vettä vehäiskeen. Joo. Mun on välissä. Vielä kovin. Lähde 3 puttania. Mun on jossakin Puolaa, mutta ei ole mun vielä kaikki tässä monina haina. Kie on niillä haina. Niin, että aina haina, mutta oikein paljon kähtsillä ollaan koetus kuitenkin. Muistatko sä, milloin vielä näki tonne Tenolle? No kyllähän siitä on jo kohta 30 vuotta. Niin, silloin vielä näki? Joo. Ja oli asfaltti jo silloin? Joo. Ja asfaltti tuli joskus 78, 73. No Karikasniemestä Utsjoelle oli läpi silloin 83. 83? Joo. No, oliko se Koiviston aikaa? Oli. Ja silloin sä kävit Koiviston vaimon Tellervon kanssa sitten kalassa? Joo, kyllä käytiin. No maistuiko kala Tellervolle? No, ajattelin just niin kun päästiin soutamaan, niin
se tuli kerta kaikkiaan kaatosat. Niin. Meidän oli pakko lähteä, mutta niin tuli Koivistokin perässä. Aha, Ne oli toisella veneellä. joo. Ja Koivisto oli silloin presidentti. Joo. Ja oliko se Koiviston kanssa sahalle veneen poikki? Koivisto ja maaherra, ne sahas sen poikki se vene. Ja mikä vuosi se oli silloin? 83. Silloin kun se vihittiin se tie käyttö. Joo. Ja silloin minä sanoin, minä olin kunnanhallituksen puheenjohtaja, niin että se pannaan se keula talteen, niin sitten kun saadaan virastotalo, niin se pystytetään virastotalon aula. Joo. Ja kun virastotalo tuli, niin sitä vedenkeulaa ei löytynyt mistään. Se oli varmaan joku tehnyt perään siihen ja vienyt johonkin järveen. Ai jaa. Joo. Mites toi Kekkosen aika sitten? Mitäs te Kekkosen aikana? Ei silloin ollut, niin se kävi vaan niin kuin, Tervehtimässä. niin kävihän se täällä ja se meni Pulmankinjoelle lohestamaan. Kerran se kävi semmonen juttu, se oli Hilmari Holmbergi, Nuorkamissa asui, joka oli hovikuskina. Ne hevosen selässä, silloin ei ollut tietä sinne, niin hevosen selässä ne tavarat. Aha. Sillä oli 2 hevosta. Ja ne oli jo siellä melkein Pulmankinjoella, niin Kekkonen lähti aamulla Pulmankinjoelle heittele ja nuo piti tulla perässä. Hilmarilla karkas ne hevoset. Eikä saanut kiinni ennen kuin Nuorkamissa. No sehän meni se vuorokausi siinä. Niin Kekkonen sitten, että alkoi vähän torumaan, että kun tässä on saanut olla ilman ruokaa jo vuorokauden, niin ja että pitäisi sitä hevosia tarkemmin vartioida eikä päästättää, että kun hänkin niin ilman ruokaa ollut vuorokauden. Ja Hilmari oli väsynyt, se oli suora sana. Of a Father in heaven we pray that your name will always be kept holy. Father, in heaven we pray that your name will always be kept holy. Minähän olen osaani ollut tyytyväinen. Ei mun ole tarvinnut sen takia mennä enää kakkuja tekemään eikä mitään. Mm-hmm. Joo. Ajattelen, meillä oli 3 lasta. Tyttö elää, se on 61 vuotta ja Kuopus oli 42-vuotias, kun se vei poroille heiniä, oli jäänyt kiinni se kelkan kanssa ja punnersi liikaa aivoveren suuni oli katki. Sitten oli vanhempi poika, oli 50 vuotta täyttänyt joululla ja se oli porohommia sekin teki ja se oli tullilla ollut 30 vuotta töissä ja lähti poikansa kanssa järvelle ja
Erva oli mukana. Ja ajattelin, se ajoi auton sinne. Ja kun lähti kävelemään, se tipahti koivulle. No onpa ollut. On ollut teille surua. On. Tämä talo, niin tuon minun synnyinkoti tässä.